I believe the metaverse is the next chapter for the internet. And it's the next chapter for our company, too. So I've been thinking a lot about what this means for our company and who we are as we embark on this journey. Sinun pitäisi, Elias, toi meta-universumi tai meta niin kuin jotenkin määritellä, mikä se on. Ehkä puhutaan niin, että se on internetin uusi tai seuraava muoto. Että aikaisemmin internet oli semmoinen paikka, mihin sä, missä sä menit johonkin web-sivuun, sä näit siellä tietoa, se oli niin kuin kirjasto. Ja nykyään se on paljon enemmän interaktiivinen paikka, missä sä itse, sä et vaan hae sitä tietoa, vaan sä luot sinne tietoa, sulla on profiileja siellä, sä keskustelet siellä ihmisten kanssa. Ja tulevaisuudessa se tulee vielä enemmän tämmöiseksi interaktiiviseksi, se on 3D-ulottuva. Tällä hetkellä se on pääasiassa ruudulla 2D, mutta tulevaisuudessa se on hyvin paljon lähempänä realiteettia, mitä me tunnetaan täällä. Puhutaan työpaikoista, mikä saattaa olla 3D, että sä voit olla niin kuin töissä kotona, mutta sulla on joku jonkinlainen 3D-lasit päällä ja ollaan täällä toimistossa niiden kautta. Ja tosiaan näitä meta-universumeja on jo olemassa ja lähdetään seuraavaksi vähän katsoa, että mitä sieltä jo löytyy. Next Earth-niminen nettisivu, missä on siis on tällainen maapallo, ikään kuin kartta, vähän niin kuin muistuttaa Google Earthia myöskin. Täällä on niin kuin, täältä voi etsiä kenen tahansa osoitteen ja idea tässä nyt ilmeisesti on sitten se, että täältä voi sitten nostaa itselleen pinta-alaa. Kyllä. Ja miten tämä tapahtuu? Miten tämä voi ostaa ja mikä tässä on pointti? Alkeellinen projekti ja ehkä paras ajatella, että tämä on tämmöinen niinku leikki, tämä on niinku videopeli, missä on maailmankartta. Me voidaan ostaa pikkupalasia sitä. Tällä hetkellä yksi ruutu, mä en tiedä onko se joku 10x10 metriä, maksaa noin 20 senttiä. Ja sitten kun sä ostat sen, niin sitten sä voit antaa sille nimen, sä voit antaa oman jonkun tekonimen tai oikean nimen siihen omistajaksi. Sitten kaikki näkee, että tämä henkilö tai tämä tili omistaa tämän tietyn palasen. Ja kukaan muu ei sitten voi ostaa sitä, mutta sä voit myydä sen eteenpäin. Joo. Että esimerkiksi minä itse ostin tämän studion tänä aamuna. Tästä palvelusta? Näin, näin on. Eli toisin sanottuna, jos joku ihminen omistaa vaikka maapalan tai asunnon oikeassa elämässä, niin se voi olla täällä jo myyty jollekin toiselle ihmiselle. Kyllä. Tosi kiinnostavaa. Sitten on tällainen muun muassa kuin Sandbox. Mitä sä tästä sanoisit? Sandbox on tämmöinen ehkä jollakin tavalla Minecraftia muistuttava maailma. Siinä on kartta ja siinä on tietyn verran maaplänttejä siellä kartalla, mitä voi ostaa ja mitä voi myydä. Sitten jos sä ostat tai omistat tämmöisen palan sandboxia, mikä on siis hiekkalaatikko. Ja se idea on ehkä aika läheinen tätä todellisuutta. Tämä on hiekkalaatikko. Sä voit omistaa palan siitä ja sä voit tehdä sinne minkä tahansa hiekkalinnan kun haluat. Ostaako yritykset nyt täältä niin kuin sitten itselleen vähän niin kuin tilaa ja siitä voi olla hyötyä tulevaisuudessa? Joo. Ja tätä ehkä he katsovat tätä vähän sijoituksena. Ehkä myös semmoisena tavalla päästä kosketukseen tähän uuteen sukupolveen tai ryhmään käyttäjiä, jotka on täällä. Ja ne sitten kokevat, että tämä firma ymmärtää meidän maailmaa. Ja sitten tätä voi ilmeisesti pelata, eli täällä voi sitten seikkailla hahmolla. Kyllä, ja sitä vielä rakennetaan ja edistetään. Täällä on tällainen marketplace ja täällä myydään näitä maapaloja. Ja puhutaan siis jopa kymmenistä tuhansista euroista. Nämä on kaikkein halvimpia ja nämä on siinä 15 000, vajaan 15 000 kohdalla yhdelle ruudulle. Mutta kyllä varmasti miljoonissa liikkuu paremmat paikat täällä. Uskomatonta. Että se on mun mielestä ihan selvä, että digitalisaatio jatkuu ja meidän elämä on enemmän ja enemmän internetissä, mikä se internet sitten onkaan. Ja se internetti, mikä meillä on tänään, on erilainen internetti kuin 20 vuotta sitten, 90-luvulla tai 2000-luvulla. Ja se tulee olemaan hyvin erilainen paikka vuonna 2040. Ja se suunta, mihin se muutos tapahtuu,
mun näkökulmasta on, että se rakennetaan lohkoketjujen päälle.